Korpi Forest ja Taukotorstai, tervehys. Sellaisia ajatuksia tänään pohdinnassa, kun mieli ja palautuminen ja se, että meidän mieli on aika usein hyvin erilainen riippuen siitä päivästä. Ja heti aamusta lähtien meidän olisi hyvä ehkä pysähtyä siihen kuulemaan, että millä vireystasolla mä meen. Ja muokata sitä päivää mahdollisuuksien mukaan, että kuinka paljon sitä palautumista siellä on. Esimerkiksi erilaisia taukoja, eri pituisia taukoja ehkä. Niin ehdotan, että kun sä huomenna aamulla heräilet, niin pysähdy hetkeksi ja kuule, että missä mennään. Taukotorstai kiittää. Moikka!